Eli meillä on funktio, fx on 4x. Pitää löytää sen integraalifunktio iso fx, joka toteuttaa ehdon, että f kohdassa 0 on 5. Lähdetään miettimään ensin tätä fx on 4x. Mikä on derivoitu? Eli jos merkitsen, että fx on 2x toiseen, tämän derivaataksi iso f pilkku x saadaan 4x. Eli silloin kaikki integraalifunktiot iso fx on 2x toiseen plus joku vakio c. Sitten käytetään tätä alkuehtoa. Eli f kohdassa 0 on 5. F kohdassa 0 on 2 kertaa 0 toiseen plus c on 5. Tästä jää, että c on 5. Eli kysytty integraalifunktio fx on 2x toiseen plus 5.